No moikka, tässä Miika, Pokemon-kouluttaja 95. Nyt vähäsen kerrotaan Giovannista. Moitin juuri hänet. Katsokaa minkälainen ilme hänellä on. Taisi vähän yllättyä, kun minä voitin hänet. Aika helppoa. Raikpyöriö oli maa- ja kivityyppiä, niin aika hyvin oteltu. Voitin ottelun hetki sitten. Ja aika mielenkiinnolla hän kyllä oli aika helppo mulle. Vaikka tiedänkin, että hänellä oli kyllä aika hyvät pokemonit, mutta hävisivät ottelun. Käytin Giratinaa, Teakrionia ja Kyogrea. Käytin vesityyppiä, koska vesityyppiliikkeet ovat supertehokkaita kivi- ja maatyyppejä vastaan. Eli voin sanoa, että aika hyvin kyllä oteltu kaiken kaikkiaan. Käytin ihan omaa tapaani. Mutta se oli helppoa. Katsotaan minkälaiset palkinnot mä saan. Starkustia, 8 noita, 4 näitä. Onko Saini? Silmät kiinni. Ei ole. Ei ole. Tällainen suutuspäissään oleva. Aika helposti jäi kiinni. Sanotaan, että Regirock oli helppo. Tällainen äkäpussi se sitten on. Rock Smash. Kurs tartti on joku 174 HP:tä. Onkohan tää hyvä? Katsotaan. Yhden tähden. No. Ei kovin hyvä, mutta kuitenkin. Ottelu oli aika mielenkiintoinen Giovannia vastaan. Voin sanoa, että hänellä oli kyllä aika, no, mutta sain tämän Shadowna häneltä, mutta vain yhden tähden. Kovin hyvä ei ole, mutta siltikin voin olla tyytyväinen tähän saaliseen. Mutta jos jotain kommentoitavaa tulee, niin voitte kommentoida. Jos jotain päällimmäistä mieleen jää, niin tykätkää tästä videosta ja kommentoikaa, miten voitatte Giovanni. Helppo, mutta tosin, no, sanotaan, että helppo ja helppo. No, mutta tässä oli video tällä kertaa. Jos piditte, painakaa tykkäysnappia ja kommentoikaa, mitä olitte mieltä tästä ottelusta, jonka unohdin teille näyttää videona. Mutta ensi kerralla sitten, ei muuta kuin mukavaa illanjatkoa ja nähdään taas. Hei hei! Mukavaa sunnuntai-iltaa kaikille. Tilaa mun YouTube-kanavani ja sekä Superjudokat ja sekä Sami Kämpi. Tilaamisiin kaikille. Moi moi!